Tästä voi sitten syntyä vaikka mitä. Pallon takana Jerkku. Toiselle puolelle pelataan ja laukaus tulee. Ja laukaus menee maaliin asti. Laukoina numero 29. Tuomas Uhtala. Nopea käyttö siinä toisella puolella. Oliko Myllyharju? Ei, ja siitä sitten sisään. Aika tylysti siinä. Uhtala viimeistelee ajassa 3.34. Näin nollaan yhteen. Vieraiden toimesta tässä vielä uusintana. Löytää sieltä Kahilaluoman. Kahilaluoma kohti Siposta. Siponen siinä paineen alla. Pääsee sieltä kuitenkin pois. Laukoo ja tekee maali. Hyvä laukaus siinä Santtu Siposelta. Ehkä ei siinä Karhujen puolustus ihan kokonaisuudessaan odottanut. 9.50 kellossa. Ja Siponen siitä lähtee laukoon. Vähän pieni tila. 3-2. Siellä 18 minuuttia pelattu. Nyt tulee sitten harha syöttö Karhuilta Salomaa. Salomaa menee siihen maalin eteen. Segerman hakee siitä hyvän syötön Salomaalle. Salomaalla siinä aikaa. Ei lähde laukoon heti. Ujuttaa siitä sitten Rantalan ohi. Ja siinä sitten vanha talo ja palloa sieltä verkon periltä keräilee. Salomaa siinä tietää mitä tekee. Katsotaan mitä Kovalevski sitten keksii tähän. Tuleeko suora laukaus? Se nähdään kohta. Pyrkii nostamaan siitä Rantalan yri. Rantala siinä menee maahan, mutta hyvin reagoi tuohon. Hyvä sellainen Aki Karjalais-tyyppisesti, ei ehkä yhtä näyttävästi, mutta Kovalevski siinä saa jo Rantalan maahan. Vie tuonne kulmasta. Vanha talo saa pelattua pallon omilleen. Sitten Ojala. Saako pelattua Segermanille? Kyllä saa Segerman. Segerman saakin pallon sinne verkon perille. Siihen taitaa Rantala päästä väliin. Katsotaan uusinnasta. Mutta 3-1 ajassa 12.38 ja tämä taas KV2 tuottama maali. Segerman siinä nyt puolestaan pääsee sitten Ojalan syötöstä yksin Rantalan kanssa. Tärkeänä Huhtala kiertää siinä ensimmäisen KV-pelaajan. Sitten menettää kuitenkin Tynkkynen Ragovskis. Ragovskis siihen keskelle, tilaa on ja Kovalevskis, näyttävä suoritus siinä Ragovskisilta ja Kovalevskis maalin takakulmalla 4-1, 44-22 ajassa, 24-22 tietenkin, 4-1, Roland Kovalevskis ja syöttäjänä siinä toinen latvialainen eli Ragovskis. Kyllä olikin ja nyt sitten kannattaisi ehkä pikkusen siinä ottaa semmoista hengähdystaukoa samanlaisesta paikasta. Karhut tuon ensimmäisen maalin teki. Huhtala, Jerkku, laukaus ja toinen maali. Lähi vapareita ei selvästikään kannata Karhuille antaa. Maalin tekijä ilmeisesti Myllyharju, jos oikein näin. Sieltä oikealta menee Tuomen alta. Jerkku sinne pelaaja. Tuon aavistuksen tästä myöhässä. Hyvin siinä tekee Kovskisia, mutta ei mene perille asti. Vähän haastava syöttö oli. Nyt tulee hyvä katko kuitenkin Stenbergiltä. Stenbergin laukaus ja maali. Sinne menee takakulmaan 5-2. Stenbergiltä siitä nopea kääntö 32-26 ja siellä on takakulmassa. Näppärästi siinä Stenberg tuo hyödyn. Ja nyt sitten siinä arvotaan, että oliko porilaisaloittaja oikein paikalla. Ei ollut. Ja lisää tulee 32-38. Jesse Ruokaston pohja etukulmasta 6-2. Syöttäjänä taitaa olla Segerman. Näin siinä vähän kenttäkuulutusta kuuntelee. Tässä joka tapauksessa uusintana Segerman, hyvä liike siinä Ruokasten pohjalta ja tilaa on. Tulee siihen etukulmalle. Salomaan pelaa tässä. Ensin kuitenkin Hietanen pallon kesyttelee. Ja nyt on sitten vanha talo yksin läpi. Tuomi ei saa niin paljon kättä väliin, että olisi pystynyt pelastamaan. Siinä Segerman sitten sanoi, että se oli korkealla mailalla tehty. Sekään ei mene läpi. Ja ei siinä nyt varmaan
korkeasta maailmasta voi puhua. Hyvä kääntö siinä. Vanhatalo pelaa tilanteen loppuun asti. Tuomi pääsee siihen väliin ja Vanhatalo napauttaa sitten ilmasta kuitenkin pallon sinne. Lähettiin hakemaan tuommoista nopeaa ratkaisua. Dragovskis, Savolainen takakulmalle ja Kovalevskis. Ja nyt tulee sitten puolestaan semmoinen maali, jota porilaiset sanoo korkeaksi mailaksi, mutta sekin hyväksytään. Ainakin näin näytetään. Siinä antaa Ruohonen aika lailla palautetta. Tässä vielä uusintana Savolainen heittää siihen maalin eteen, jää pelattavaksi. Ja kyllä nyt sanoisin, että Kovalevskis pelaa tuota palloa ihan samalta korkeudelta kuin Vanhatalo tuossa edellisessä tilanteessa. Mutta oliko sitä ennen korkeamailla? Saarella vastaa Jerkku. Ja nopeasti pyritään sinne kohti maalia pelaa Kovalevskis. Kovalevskis maalin eteen ja sieltä löytyy Tynkkynen. Tynkkynen ohjaa toisen maalinsa tässä pelissä. Ja mukava nähdä, että nyt alkaa KV1:lläkin sujuu. Nopea vastaisku. Lauri Tynkkynen maalin edessä. Kovalevskis näkee Tynkkysen sinne menevä. Tai en tiedä näkeekö, ainakin arvaa. Roland Kovalevskis sinne. Ja maalin syöttäjänä numero 88 korkeakoulupelaaja Roland Kovalevskis. Hietanen Ojala ja 9. maali. Kuuntelin siinä kenttäkuulutusta. Ja samalla Niko Ojala lyö siitä sitten takakulmilta KV:n 9. maali ajassa 43-47. Ja Rautava, ja näistä on nyt 2 maalia värkätty tähän mennessä, ja kolmaskin värkätään. Sen tekee numero 91, eli Juho Myllyharju. Myllyharju toinen tänään, 9-4 alivoimalla. Siinä kyllä KV:lta löysän puolesta puolustamista ajassa 52 tasan. Karhuilla, eli 6-5 vastaan mennään. Huhtala, ja Huhtala laukaas, ja se menee sinne alanurkkaan 9-5. Ja kyllä tässä kotijoukkueen jonkunnäköinen ryhtiliike pitäisi tehdä. Ajassa 53-48, 9-5, ja maalintekijä Huhtala. Ja näin mennään tätä. Haudanlampi tässä on nyt ollut tämä pohjapelaaja Huhtala, Haudanlampi ja Jerkku. Jerkku lähteekö hakee laukausta? Kyllä hakee laukausta ja 9-6 menee. Siinä annetaan sitten Jerkulle niin paljon tilaa, että toi laukaus sieltä terävästi lähtee. Tuomi Jerkku 9-6, 57-44, 3 maalin erossa mennään. Ja näin sitten KV2 sieltä sisään 2 minuuttia. Kovalevskisin toimesta Jerkku laukoo, sitten vuodestaan blokataan. Tynkkysen toimesta. Ja näin. Homma paketissa 9-6. Pikkusen rupesi siinä jo itsellä pelottaa, että näinkään tässä vielä tasoihin mennään. Mutta tänään 3 pistettä kotijoukkueelle. Kotijoukkolta vahva esitys ainakin 55 minuutin ajan, mutta kyllä tuossa sitten kun ylivoimalle päästiin erän lopulla, kun katajat on käytösrangaistuksen otti.